Jukka Hakanen 6T Solutions Oystä tässä moi. 4 vuotta sitten heräsi ajatus, että ostetaan semmonen auto, joka toimisi kaikessa omassa käyttöarjessa, eli töissä, veturina, harrastuksissa, moottoripyörien kuljettamisessa, arkiajossa, eli se mahtuisi normaaliin parkkiruutuun ja sitten vielä, että se toimisi perheen reissussa. No, pienen etsinnän jälkeen sellaista autoa ei löytynyt. Me päätettiin, että hei, me ollaan insinööritoimisto, tehdään tuotekehitystä, suunnitellaan semmonen auto. Ja 4 vuotta myöhemmin voin todeta, että nyt me aletaan olemaan hyvin lähellä määränpäätä ja tavoitetta. Tässä mun takana on mun omassa käytössä 2 vuotta ollut auto, joka täyttää ne tavoitteet hyvin lähelle. Mennään katsoa vähän tarkemmin, mitä se sisältää ja mitä siinä on ajateltu. Autossa on 4-sylinterinen moottorivaihtoehto. Aluksi mä olin vähän skeptinen, että kun kaikki sanoo aina, että pitää olla V6, mutta se nyt valikoitu 4-sylinteriksi. Mä oon tosi tyytyväinen, että se tuli 4-sylinteriseksi, koska mulla on ollut myös niitä kutoskoneisia. Kulutus on aina yli 10 litraa. Tällä 4-koneella ilman perävaunua kulutus on selvästi alle 10 litraa keskikulutus. Ja perävaunun kanssa, isonkin kärryn kanssa, ei mitään ongelmia sen vetämiseen. Eli 4-moottori, minkä tehovaihtoehden niistä sit ikinä valitsee, on ihan riittävä. Ja 4-koneella ajetaan se 800 tonnia, niin ei voi edes puolustella 6-konetta sillä, että se olisi jotenkin kestävämpi. Mulla on päinvastoin erilaisia kokemuksia. Sitten myöskin tämä 2019 vuonna V907 malliversion mukana tulo teki myös sen, että mä itse ainakin koen, että siinä on ihan valtava ero ajettavuudessa, ajomukavuudessa, ajofiiliksessä, kaikessa. Eli se uudempi varustetaso V907, lähinnä ohjaamon osalta se on erilainen, se fiilis on erilainen, ajotuntuma on erilainen. Eli 907 toi mulle itselle sen lähemmäksi sitä mun normaalia ajoneuvoa, maasturia, millä mä oon tottunut ajamaan, niin 907 se ajotuntuma on lähempänä sitä. Eli 2019 Mersu esitteli V907-version, joka mun kokemuksen mukaan on huomattavasti lähempänä semmoista premium-tason fiilistä. Mulle se on ollut aina tärkeää, että siinä ajoneuvossa on semmoinen hyvä fiilis. Myös ulkopuolella, auton ulkopuolella mä oon itse tykännyt ehkä vähän turhamaisestikin, että ajoneuvossa on näyttävän näköinen. Tässä autossa on nyt maalatut korisarjat, eli noin muoviosat on maalattu koriväriseksi ja sen lisäksi siinä on vähän sitten alumiinivannetta ja 6T kylkiputkea. Ja se on se, millä se auto on tehty sitten ulkonäöllisesti mun mielestä kivan näköiseksi. Mutta kaikkein tärkeintä mulle on sen auton ylläpito ja sen ylläpidon helppous. Ja tässä autossa on ollut tosi mukava se, että sen voi putsata, avaa ovet, ottaa paineilmaa ja pamauttaa paineilmalla purut pois. Se on ollut musta tosi kiva. Ja se on ollut helppo ylläpitää. Mä en ole mikään hirveä hinkkaaja, niin tää on ollut puhdistuksen suhteen, niin tää on ollut hyvä vaihtoehto. Mennään sitten katsomaan, mihin mä oon sitä käyttänyt. Tärkein ominaisuus mun autossa on sen työkäyttöominaisuus. Ja tässä autossa on sen lisäksi, että mä kuljetan ja vedän täällä raskaita perävaunuja, toimitan asiakkaille osia, niin mä käytän tätä liikkuvana toimistona. Mulla on parikin eri pöytää, missä mä saan järjestettyä asiat. Ja myöskin tämä matkailuauto, täysverisyys ja off-grid ominaisuudet on mahdollistanut mulle sen, että mä oon muuttanut mun liikkumiskäyttäytymistä. Mä lähden nykyään iltaisin ajaa kohti asiakasta. Meillä on asiakkaita ympäri Baltiaa ja Suomea. Mä lähden illalla ajaa lähelle asiakasta, on yötä siellä asiakkaan luona. Mahdollisesti illalla teen vielä kohteessa vähän töitä. Ja kun mä haluan mennä nukkumaan, niin mä otan vaan sängyn täältä ihan yhdellä otteella alas. Ja saan siinä pestyä hampaat ja muut iltatoimet. Ja täältä mä saan patjat, pääsen kömpimään sänkyyn ilman mitään sen isompia. Aamulla taas mä otan sen pois, mä laitan sen vaan pois. Se on muutaman minuutin juttu. Aikaisemmin mä lähdin ajamaan aamuyöllä hirveän aikaisin ja olin väsyneenä asiakkaalla. Nyt mä oon asiakkaalla hyvin yöpyneenä ja aamupalan syöneenä ja päivä tuntuu paljon mukavammalta. Tää on mahdollistanut mulle ihan erityyppisen työajan jaksotuksen. Toinen tärkeä ominaisuus mulle tällaisessa autossa on, että siihen mahtuu 2 motocross-pyörää. Mä harrastan pojan kanssa enduroa ja se on semmonen meidän yhteinen mukava harrastus. Ja
se, että ne pyörät kulkee aina mukana, niin on ensiarvoisen tärkeää mulle. Ja se oli oikeastaan isoin ongelma, mikä meillä oli matkailuauton silloin, kun tähän projektiin lähdettiin, että semmoista autoa ei vaan ollut, mihin olisi mahtunut kunnolla yöpymään ja viettämään sitä meidän aikaa, joka olisi 6 metrin auto. 7 metrin autoja löytyy vaikka kuinka paljon, mutta 6 metrin auto, mihin mahtuisi 2 motocross-pyörää. Ja se on ollut koko ajan meillä 6T Vansilla ajatuksena, että tavaratilan pitää olla niin suuri, että sinne mahtuu 2 enduro- tai moottoripyörää. Ja helppo käyttää, helppo ottaa pois, helppo laittaa sinne. Ja se on ollut tässä autossa erinomainen ominaisuus, koska ei tarvitse lastata pyöriä pois, kärryä muuta. Meillä on aina harrastepäivä valmiina, kun säät ja aikataulu siihen sallii. Tärkeä asia meidän perheelle, 4-henkiselle perheelle, on ollut se, että me ollaan voitu käyttää tätä autoa meidän perheen matkailu viikonloppu, mutta ennen kaikkea myös kesälomilla matkailuautona. Aikaisemmin me vuokrattiin isompi auto, että me kaikki 4 mahuttiin yöpymään, mutta nyt me ollaan mahuttu tässä autossa. Pienellä muutostöillä me saadaan tänne 4 makuupaikat ja viime kesänä me oltiin 4 viikkoa Alpeilla. 3 aikuista ja 1 14-vuotias. Musta se oli ihan erinomainen suoritus. Yhtään yötä ei ollut hotellissa, kaikki yöt oltiin autossa. Se on mun mielestä merkki siitä, että ajoneuvo toimii. Ja sitten viimeisimpänä se neljäntenä tärkeänä pointtina, että se toimii arkikäytön autona. Mä oon nyt ajanut lähes kaikki omat ajot ympäri Eurooppaa isoissa kaupungeissa kesällä ja muuten täällä Suomessa täällä omat ajot. Vielä toista, tässä on tää on 2-vetoinen auto, niin tässä on muutamia ominaisuuksia, mitä 4-veto tuo, mutta mä en ole niitä nyt tarvinnut. Mutta isoin puute tässä autossa siihen arkikäyttöön on se, että parkkihalliin tää auto ei mahdu. Siihen pitää sitten keksiä, että millä tavalla täällä pääkaupunkiseudulla ja mistä löytyy ulkoparkkis. Mutta kaikkiin muihin tarpeisiin tämä auto on vastaus. Ja me ollaan tosi tyytyväisiä, mitä me ollaan tämän auton kanssa saavutettu. Kun me silloin 4 vuotta sitten päätettiin, että me lähdetään sitä ihan omaa tuotekehitystä projektia tekemään, niin semmoinen ensimmäinen ja tärkeä asia oli, että meidän pitää säilyttää laatu korkealla. Mitä se laatu sitten tarkoittaa? Markkinahan määrittää laadun, se me tullaan näkemään sitten myöhemmin, että miten se markkina sen kokee, mutta mulle se laatu on sellaista äänettömyyttä, mukavuutta, huomaamattomuutta, joten me heti alusta asti päätettiin, että jokainen auto, joka me rakennetaan, niin me pidetään huolta, että siellä on tosi hyvä äänieristys ja lämpöeristys. Ja sanon, että tällainen retkeilyauto ei koskaan, peltikorinen retkeilyauto ei koskaan ole mikään hyvä talviauto. Mutta tämä nyt on välttävänä talviautonakin, että ollaan me pakkasellakin, olen tuolla asiakaskäynnillä yöpynyt, mutta siihen se ei välttämättä ole, mutta se lämpöeristys aiheuttaa ja äänieristys sen, että ajossa se on miellyttävä ja mukava ja 3 vuoden aikaa pystyt mukavasti yöpymään ihan vaan lakanoissa ja peitolla. Toinen tärkeä laatuasia on se, että materiaalit ja niiden viimeistely ja ennen kaikkea niiden käytön toimivuus on sellaista, että sä et oikeastaan edes huomaa, sä et törmää niihin, ne toimii, se mitoitus on hyvä. Materiaaleiksi me valittiin tietysti meidän oman komposiittituotannonkin takia niin lasikuituosia, jotka kestää huomattavasti paremmin käyttöä kuin vaikka ABS-osat, kestomuoviosat ja sitten myöskin niitä on helppo, sit jos tulee naarmoja tai vastaavaa, niitä pystyy hyvin sitten ehostamaan, että sen pystyy saattaa alkuperäiskuntoon, jos sattuu jotain. Ja sitten me valittiin alumiiniosat leikeosiksi alumiinia ja siihen sitten pulverimaalaus. Ja ne on kyllä todella hyvin kestänyt käyttöä, että pulverimaalaukset niin erittäin laadukas, kestää kovaa käyttöä ja helppo putsata paineilmalla. Se on ollut semmoinen. Ja mitoitusten suhteen, kun me alun perin valittiin tähän tämmöinen modulaarinen rakenne, että kaikkia osia voidaan täällä kiskoissa, ne kiinnittyy kiskoihin, eli tämäkin esimerkiksi säilytystila irtoaa 2 pultilla sieltä irti, sen paikkaa voidaan siirtää tarvittaessa, eli kaikki kalusteet on kiinni näissä meidän kiskorakenteissa, jolloin se modulaarisuus mahdollistaa sen mitoituksen muuttumisen elämäntilanteen mukaan. Esimerkiksi nyt vaikka, että meillä on pikkasen pojan kanssa enduroharrastus siirtynyt enemmän sähköpyöräilyyn, jolloin
takatilassa ei tarvita enää niin paljon tilaa, niin me ollaan voitu vähän siirtää tuota keskikomuuttia taaksepäin, jolloin meillä tähän asumistilaan on vähän enemmän tilaa, mutta takana on ihan riittävä tila niiden sähköpyörien kuljettamiseen. Ja taas vastaavasti, jos ne enduropyörät pitää saada kyytiin, niin sitten meillä on irto-osa tässä keskellä, joka irtoaa, ja me saadaan sitten pikkasen tänne se enduropyörät kyytiin. Eli aina meillä on kuitenkin muistissa se, että ne 2 moottoripyörää pitää mahtua kyytiin. Erittäin tärkeiksi havaittuja varusteita käydään pikkasen läpi tässä pinnasta, niin meillä on kaukosäädettävä, kännykällä säädettävä vesikiertovebasto moottorin lämmittämistä varten. Se on arkiajossa mukavaa, että sä pääset lämpöisellä auton liikkeelle. Sehän on ihan perusvaruste tänä päivänä. Mutta sitten lisäksi meillä on ilmavebasto, eli se lämmittää ilmaa. Eli pamautetaan tosta noin, ja kun se suunnilleen tohon jätetään toi termostaatti, niin tää pitää tämän auton ihan riippumatta missä me ollaan, niin 20 asteessa. Kokemuksen mukaan niin noin -2 astetta pakkasella, niin se pitää ihan mukavasti vielä 20. Eli ilmavebastoa ilman en enää itselleni ajoneuvoa rakenna. Ylivoimaisesti eniten mä käytän invertteriä, kun mä keitän kahvia. Eli vedenkeitin, niille kaikille löytyy paikka. Nyt löytyy vesisäiliö, vedet, pikakahvit, mä oon pikakahvin ystävä, kahvinkeitto. Sen lisäksi ruoanlaittovälineet kulkee mulla aina mukana. Eli induktioliesi, sille löytyy oma paikka ja sieltä löytyy sähköt. Sitten meillä on tässä autossa myös mikro. Et nää on niinku ruoanlaittovälineet, mutta ylivoimaisesti eniten mä käytän kahvinkeitintä. Tai siis vedenkeitintä kahvinkeittämisessä. Sen lisäksi tässä autossa on 12 voltin kompressori jääkaappi. Eli tää toimii siis 12 voltin suoraan hupiakusta tai tästä nikkelikadmiumakusta. Erittäin näppärä, todella vähän virtaa vievä. Pysyy päällä tuolla meidän 115 amperisella nikkelikadmiumakulla. Jos vaikka autolle ajettaisiin, niin 4 päivää kesällä. Erittäin vähän virtaa kulutuksellinen. Sen lisäksi verkkovirtaa inverterin kautta, niin kännyköiden lataaminen on nopeata ja läppärinkin käyttöön tarvitsen sitä aina välillä. En tiennyt edes tarvitsevani on vessa. Eli meillä on tässä kemiallinen veski. Tää on nyt prototyyppivessa vielä, mutta tää tulee täältä, on käytettävissä. Tyhjäys on ulkoota. Tää moduulirakenne mahdollistaa tämän asuintilan monikäyttöisyyden. Tää pentrijärjestelmä ja veskijärjestelmä lähtee muutaman mutterin irrottamalla pois. Ja tää onkin rekisteröity 5 hengelle tää auto, eli noin 10 minuutin työkalujen käytöllä me ollaan vaihdettu tää 4-henkinen pentrillinen ja veskillinen auto niin 3 takapenkille tänne taakse. Normaalisti täällä sisällä on ne pari sähköpyörää tai pari enduropyörää. Ensimmäinen tietysti kun tullaan, ne otetaan ulos ja sen jälkeen vaihdetaan ajokamat. Niin nämä benkin suojat on erittäin hyvät istuimet vaihtaa kamoille. Mutta sitten se vielä parempi on se, että täällä on tilaa ja paikat kaikille ajokamoille. Jokainen, joka on harrastanut jotain, tietää, että sitä varustetta riittää, ne on likaisia ja niitä täytyy kuivattaa ja niin poispäin. Niin täällä takana on hyvä ilmanvaihto, jolloin me kaikki kamat kuivaa täällä. Ei tarvitse kuskaa niitä kotiin ja tehdä vaimosta kiukkusta, kun ollaan taas käyty ravassa ajamassa. Eli toimii myös harrastevälineiden varastona, mikä on meikäläisen tapauksessa erittäin tärkeää. Ja sitten meillä on täällä ylähylly on monikäytettävä, eli tästä niitä varustekasseja on, kypärälaatikoita ja muita. Ne pystyy heittämään tänne ylähyllylle ja ihan yhden otteen kiristys, niin tämä järjestelmä estää niiden tulon alas. Ja sitten kun on se yöpymisen aika, niin tän on laittanut etukäteen täältä, kun tietää, että ei tarvitse täällä kulkea, niin sängyn jatko-osa, jolloin tämä on katettu tänne taakse asti tämä sänky. Ja sitten kun me ollaan erilaisissa reissuissa, tarvitaan 4 hengelle tilaa. Tää väliseinä lähtee 4 ruuvilla irti ja sen saa täältä takakautta ulos, jolloin me saadaan tuohon avoin yhteys ja tänne tulee irtosängyt tänne taakse, jolloin me saadaan niin kuin 2 nukkumapaikat tänne alas ja 2 ylös. Tämä ei tietenkään nyt ole mikään 7-8 metrisen matkailuauton veronen ratkaisu, mutta se toimii riittävän hyvin. Ja ennen kaikkea 6 metrin autolla sä pääset ihan Pariisin keskustaan tutkimaan, mitä siellä on. Sen lisäksi matkailukäyttöön, niin nämä erilaiset säilytystilat, niitä ei koskaan ole liikaa. Eli täällä kangaspäällysteiset
6T Vans-yksiköt kiinnittyy kiskoihin 2 pultilla ja täällä mulla nyt on makuupussi ja petivaatteet kulkee aina mukana, niin se mahdollistaa sen, että mun ei tarvitse etukäteen yöpyä, mulla on aina hotelli mukana. Kun kiinnostuit ja haluat lisää tietoa, ota meihin yhteyttä. Me autetaan sua tosi mielellään, vaikka meidän nettisivujen www.6t.fi kautta. Meillä on tuossa paljon uutta mielenkiintoista. Pistä kanava seurantaan, niin pysyt ajan tasalla. Kiitos, että katsoit videon loppuun asti. Moi!